Moikka. Tää on aivan tuimaa, kun mä kuvaan tätä. Mutta ilmoitusasiaa. Mä menen Steve Teamin serveriin. Tää on itse asiassa montakin ilmoitusasiaa tällä hetkellä. Ensimmäinen. Tai ei ehkä edes ensimmäinen. Mä yritin tehdä jo tästä videoa, mutta no niin. Niin, eli Steve Teamin servuun on tullut päivitys. Tai tänne on tullut semmonen osalain pieni seikkailu. Ja se alkaa hautausmaalta. Tänne on tullut niinku uusi paikka. Hautausmaa. Täällä on Broon hauta ja sitten täällä on Steven hauta. Ja tää seikkailu on tämmönen, että te menette kattoo Steven hautaa. Niin hakkaatte vaan ton. Nämä kaksi blokkia. Niin sitten että pääsette. Ja tää on ihan vaan koristetta. Että kaikkea apua. Don't run. Ja Are you dead? Sitten levätkö rauhassa, ystävä. Näiden alla ei oo sitten mitään. Niinku ihan oikeesti ei oo mitään. Sitten lisää ilmoitusasiaa. Niin on tapahtunut todella vakava rikos. Ei. On tää vähäsen aika vakava superrikos. Koska kanavallani on 5 tilaajaa. 5 tilaajaa. Ja mä aion paljastaa, mikä on salainen spesiaali. Mä menen salaiseen paikkaan, ettei kukaan näe sitä. Kukaan ei. Aragorn, Elessar ei saa tietää tästä. Hei. Salainen spesiaal on tässä. Mä laitan sen näkyviin. Tohon. Ja. Okei, ei jaksa laittaakaan. Sen takia teemme tämän. Sanon sen ääneen. Voi ei. Se 5 tilaajan special on QA-vastausvideo, jossa katsojat saa esittää kysymyksiä. Ja tästä tulee monta spesiaalia, joka on hyvin outoa, mutta olen keksinyt tämän itse. Tein monta spesiaalia tästä salaisesta 5 tilaajasta. Ja koska tämä on kanavan eka special, niin siitäkin tulee spesiaaleja. Hehe. Ja tästä spesiaalista tulee myös erikoisspesiaali. Eli tälle spesiaalille tulee monta osaa. Mutta ekani näistä spesiaaleista on vastausvideo. Seuraava spesiaal kerrotaan myöhemmin. Pitäkää siis olkaa siis valmiina.
Mutta se ois. Moi moi. Moi.